Kaisa Lilja-Pellopalosta ja esittelen teille tässä tällaista Finnish Food Innovations-ohjelmaa. Eli nyt puhutaan siitä, miten saataisiin lisää upeita suomalaisia tuotteita kehitettyä tuonne vientimarkkinoille. Nythän tosiaan niin kuin suuri osa läsnäolijoista jo tietääkin toivon mukaan, että meillä on tämmöinen suuri tavoite asetettu meidän alan toimijoiden kesken. Eli elintarvikeviennin kaksinkertaistaminen tuonne 2020 vuoteen mennessä. Se on kova tavoite, mutta sitä kohti ollaan menossa. Vientiluvut on erittäin mukavan näköisiä, plus 14% viimeisen vuoden viennin kasvu viimeisen vuoden ajalta. Ja se, että viennin kasvulla tuotaisiin kasvua kannattavuutta koko meidän toimialalle tavoitteena. Ja tosiaan samaan aikaan nuo kansainväliset trendit on meidän tuotteillemme suotuisia. Ja siitä voi johtopäätöksen sitten asettaa, että tuotteita tarvitaan lisää. Ja siitä puhutaan nyt tänään sitten, miten me ollaan sitä asiaa auttamassa. Kerron kohta tuosta ohjelmasta vähän lisää, mutta tässä esimerkiksi tiedoksi tämä meidän motto tai slogan, asiakaslupaus. Eli kun yritykset meidän ohjelman tyköön tulee, niin me heille sanomme näin. Te tunnette toivottavasti kaikki hyvin tämän Food from Finland ohjelman, eli Finpron pyörittämän joukkomassa nyt jo 4. vuosi kohta menossa, 2014 syksyllä alkanen 3. vuosi menossa ohjelman. Eli Finpro tekee hyvin voimallisesti myyntiä, markkinointia maailmalle, ja tässä loppupäivästä kuullaankin sitten Esa Ramin esitys tästä ohjelman toiminnoista. Tämä on tämmöinen niin kuin meidän lippulaiva elintarvikealalla ja näyttää suuntaa ja linjaa tätä, miten vientiä kannattaa tehdä. Ja tämä meidän ohjelma Finnish Food Innovations, niin me ollaan oikeastaan niin kuin tukiohjelma sitten tälle Finpron toiminnalle ja tälle Puhtaan-Finlandille. Siinä on paljon muita toimijoita sitten mukana Finpronin yhteydessä. Mutta tosiaan Finnish Food Innovations auttaa tuotekehityksessä. Meillä on parivuotinen ohjelma, viimeinen puoli vuotta vielä jäljellä. Ollaan Manner-Suomen maaseutuohjelman rahoittamia. Ja tosiaan niin tavoitteena on se vientituotteiden kehittämisen opastus. Yrityksille me tarjotaan 3 asiaa. Me ollaan pyritty pitämään hyvin yksinkertaisena tämä meidän toiminta ja siksi tehokkaana. Eli avainasia on se, että me tuodaan markkinatietoa maailmalta ja myöskin opastetaan sitä ajattelumallia, että se ulkomainen markkinaymmärrys on kaiken ajan tärkeys, joka monen kertaan tuotu esille, mutta edelleen sitä on tarpeen korostaa yritysten työnä. Kaikki lähtee siitä markkinaymmärryksestä ja markkinatarpeesta. No sitten me järjestetään työpajoja, joissa sitten yhdessä sitä tuotteita suunnitellaan. Eli joko olemassa olevia lokalisoidaan sinne kohdemaan, ei lähdetä sitä Suomeen myytävällä tuotteella vientiin suinkaan, vaan modifioidaan sitä tai sitten kehitellään uusia. Ja 3. tärkeä juttu, mitä teidänkin täällä, kun on paljon erilaisia osaajia, verkostoja paikalla, niin me halutaan linkittää tätä suomalaista erityisosaamista yritysten tuotekehitysprojekteihin. Tiedätte, meillä on Suomessa kovia osaamisen alueita ruokaketjusta, ruokaravitsemuspuolella, tutkimuksen puolella. Jos mietitään ravitsemusosaaminen, jäljitettävyys ja elintarviketurvallisuus, niin tämä on niin hyvin pitkä joukko. Niin näitä osaamisen alueita on tärkeää liittää tuotekehitykseen, jotta saadaan ne kilpailukykyisiä tuotteita maailmalle sitten tuotettua. No sitten ihan tämmöinen käytännön teille avaa tätä asian käytännön kuvaa siitä, että kun yritysten tuotekehitysprosessi on esimerkiksi tuon tyyppinen yksinkertaistettuna, niin me ollaan tässä ohjelmassa tuossa alkuvaiheessa mukana, eli nimenomaan sitä innostusta ja inspiraatiota tuomassa ja kannustamassa, rohkaisemassa siihen vientiin lähtöön ja vientituotekehitykseen ja myöskin sitä tietoa tuomassa markkinoita. Ja sitten kun ne ideat siitä lähtee etenemään parhaat päältä, niin yritykset sitten itse vie niitä tuotekehitysprojekteja eteenpäin. No, tämä on tämmöinen niin kuin hässäkkä kuva, mutta pikkusen kerron sitä auki. Eli tässä on yhdessä kuvassa koko se, mitä ohjelman toiminta. Mä siksi kerron nyt näin tarkkaan nämä asiat, koska mä ymmärrän, että on paljon sellaisia viestinvälittäjiä myöskin paikalla, jotka voitte yrityksille kertoa sitten tästä toiminnasta. Vielä ehtii mukaan viimeisen puolen vuoden ajalle. Eli me tehdään tämmöisiä työpajaputkia. Ja näette, että niitä on nyt tehty joihinkin maihin jo. Nämä on sattumalta, eikä sanota, että sattumalta, vaan oikeastaan siksi, että
nämä nyt on tämmöisiä meidän Suomen tällä hetkellä ihan keskeisimpiä vientikohdemaita monistakin syistä, niin ollaan toimittu niissä. Eli järjestetään aina matka, ja matkan ympärille sitten kokoontaan ennen matkaa yritysten kanssa yhteen. Tutustutaan siihen markkinaan, mitä ollaan lähdössä tutkimaan. Sitten käydään matkalla ja kerätään sieltä näitä markkinamahdollisuuksista tietoja, tutkitaan hyllyjä ja tavataan paikallisia ketjujen edustajia, kysellään ja havainnoidaan, minkälaiset pakkaukset ja nämä, mitä Antti juuri sanoi, mitä tietoa sieltä maailmalta on kerättävä, niin se on siinä meidän niin kuin metodissa. Sitä tietoa kerätään systemaattisesti. Ja sitten tullaan Suomeen ja Suomessa on kaksi kertaa kokoontaan. Elikkä ensin tämmöisessä Ideaflow-työpajassa, jossa sitten puretaan, mitä sillä matkalla nähtiin. Ja me ollaan nauriskeltu joskus, että joskus on porukkaa mukana, että vasta tuolla Ideaflowssa he kuulee, mitä heidän piti nähdä. Eli se on semmoinen hyvä summa summarum ja purkupalaveri. Ja siellä myöskin ideoidaan uusia tuotteita, joita lähdetään sitten eteenpäin kehittämään. Ja sitten kolmannen kerran tavataan tuossa Innovation Scope-pajassa. Ja siellä on olennaista se, että siellä verkostoidutaan sitten. Eli siellä on paikalla vientikaupan toimijoita ja rahoittajia ja tuotekehitysosaajia, niin näitä lisäarvotiedon, poikkitieteellisiä, erilaisia tieteenhaarojen osaajia, palveluntuottajia, brändejä ja konseptoijia. Ja kuvio on niin, että tarkoitus on siitä, että siinä firmat saa sellaisen niin kuin setin osaamista ja ideoita, joita he voisivat lähteä etenemään eteenpäin. Ja niin kuin näette, niin meillä on tuo 22. marraskuuta, niin se on meidän niin kuin seuraava tämmöinen työpaja. Ollaan Tampereella ja olette sinne tervetulleet sitten mukaan. Tuosta ihan vaan väläyksenä, että minkälaisia asiantuntijoita meillä aiemmissa työpajoissa on. Niin näette, että siellä on hyvin monentyyppistä osaajaa. Ja tosiaan läsnä on, josta tekin, ketkä tunnistatte kuuluvan jonkin näistä ryhmistä, niin olette tervetulleita mukaan tähän projektiin. Tuomaan osaamista yrityksille. Sen verran täytyy sanoa, että me ollaan ilolla seurattu, että yritysten konseptointiosaaminen on kyllä voimakkaasti kehittynyt. Eli enää ei todellakaan olla sellaisessa tilanteessa, että lähdetään sitä Suomessa myynnissä olevaa suoraan väkisin viemään, vaan kyllä se ymmärrys siitä, miten se lähdetään kehittämään sinne maailmalle, niin on se lisääntynyt. Sitä me ollaan nyt jo tässä ihan vuosien varrella seurattu ja ilolla havaittu. No sitten ihan tuloksia. Niin meillä on noin 150 firmaa mukana näissä meidän työpajoissa ja 100 asiantuntijaa. Ja joskus tuossa ihan vastikään katsottiin, että reilu 200 ideaa on syntynyt ihan käytännön toteuttamiskelpoisia vientituoteideoita. Ja niistä semmoinen 40 on sitten tässä kohdemaassa sparrattu, että niistä pystytään tekemään nyt sitten ihan pidemmän vientiä konsepteja. Paljon muitakin käytännön tuloksia on tullut. Me ollaan tekemässä ensi vuoden alussa semmoinen ihan puhelinhaastattelu kaikille osallistujille, mutta sen ollaan nyt jo myöskin havaittu, että esimerkiksi yritysten yhteistyömuotoja on syntynyt tässä ja sitten tätä innovointia on tehostettu ja ylipäätään se ulkomaisen tiedon tärkeyden ymmärrys on lisääntynyt, että ollaan siitä hyvin tyytyväisiä ja iloisia. No sitten tulevasta teille kaikille tiedoksi, niin meillä on tosiaankin nyt vielä tuo yksi Saksan työpaja ja kaikki yritykset sinne mielellään kutsumme mukaan, joita Saksa millään määrin kiinnostaa, ja myöskin asiantuntijat olette tervetulleita. Ja sitten meillä on keväällä niin suunniteltu, että tehdään viimeinen isku Kiinaan. Se on maan osa ja maaner, joka ja herättää suuresti monenlaista kiinnostusta, niin mennään sinne sitten meidänkin ohjelman puitteissa tutkimaan, ja tehdään tässä yhteistyötä sitten tämän Arktisuus-hankkeen kanssa, että yhteisvoimin. Shanghaihin matka ja sitten 3 työpajaa tuossa keväällä, niin ne on kaikki myöskin avoimia sitten kaikille kiinnostuneille Helsingissä pidetään. Verkostoon, täällä on asiantuntijoita, osaajia paikalla, niin jos teitä kiinnostaa tulla tähän mukaan tähän työhön, niin ilmoittakaa meidän sähköpostiin, kertokaa itsestänne. Ja se, mitä me tosi paljon arvostetaan, on kansainvälinen kokemus, että jos teillä on siitä jo tuntumaan, että miten tuote kehitetään maailmalle, niin tervetuloa joukkoon. Ne, jotka toimii yritysten kanssa alueellisesti, niin viekää meistä tietoa ja vinkatkaa myöskin meille tällaisista yrittäjistä, jotka voi olla kiinnostuneita vientimarkkinoista, koska me ei suinkaan tunneta läpeensä tätä maata, niin tässä tämä tiedonvaihto on hyvin tärkeää. Meillä on somessa valtavasti aineisto, käykää vilkuilemassa siellä YouTube-kanavalla.
ja Facebook myös, erityisesti YouTubessa, niin siellä on niin kuin käytännön ammattitaitoa kehittävää materiaalia suoraan saatavilla. Keissä ja maailmalta, miten muut on tehnyt onnistuneesti asioita. Paljon vinkkejä ja ideoita. Kysymys on vaan sitten teille, että minkälainen teidän läsnä oleva yritys, se uusi ja seuraava vientituote on. Sitä me jäädään tässä odottelemaan. Ja mä kiitän teitä tästä kiinnostuksesta ja toivon, että vientituotteiden määrä kasvaa entisestään kaikkien meidän tuotesta. Kiitos.